Moi. Me lähdettiin Katten kanssa pyöräilemään täällä Barbadoksella ja mä kävin äsken ostaa tuosta pikkukaupasta Coca-Colaakin. Sitä siellä oli ja loput tuotteet oli aika outoja. Niin tosiaan Barbadoksen länsirannikolla ollaan nyt ja kattokaa tuolla aukenee merinäköala. Tää on kyllä aika kiva, kohta päästään ehkä uimaan. Ollaan pyöräyty 4 tuntia varmaan tänne näin. Välillä pysähdelty vähän sadetta piiloon ja välillä on ollut tie aika kenkkua ja tässä kohtaa nyt on ihan ok tie itse asiassa. Tuolla Katri odotteleekin, niin pannaan pillit pussiin ja jatketaan sitten matkaa. Moi! Moi! Jatketaanko pyöräilyä? Kyllä vaan. Tehdään näin. Moi moi!